Moi ja tervetuloa mun ensimmäiseen videoon. Mä nyt ajattelin aloittaa nämä Star Stable-videot alusta silleen, että mä poistin mun kaikki entiset pitkät videot, koska niissä oli vähän huono laatu ja ne ei muutenkaan ollut mitään parhaita mahdollisia, joten joo. Ja mä ajattelin, että taas tällainen enemmänkin höpöttelyvideo ja samalla me koulutellaan. Ja joo, eikä mulla muuta. Mennään vaan suoraan videoon. No niin, mä yritän päästä turvallisesti täältä alas, mutta eka mä vähän hiljennän musiikkia, että mun ääni kuuluu paremmin. Apua. No niin, joo, päästiin onneksi hyvin tuolta alas. Okei, mä nyt painan tosta ton jo. Joo. Mä ajattelin siis, että tässä videossa samalla mä höpöttelen vähän jotain ja kerron vähän tästä mun pelihahmosta ja silleen musta se olisi hyvä idea aloittaa nämä videot, että mä kerron vähän tästä mun pelihahmosta ja silleen. No, mitäs mä nyt eka kertoisin? No, mun pelihahmon nimi on Stella Mooncake. Ja mä oon 15 level. Pelaan tällä hetkellä Rose Cloudsilla. Tää on mun mielestä tosi kiva servi. Mä vaihoin tänne tuolta Karrotkovelta. Mut vielä ennen kuin mä menin Karrotkovelle, niin mä pelasin Rosella. Täältä mä ihan aloitin tän pelaamisen. Ja tää on mun mielestä tosi kiva servi. Apua. No niin joo. Niin, tää on tosi kiva servu ja tykkään olla täällä. Taas täällä. Mä voin ottaa noisten samalla kertaa. Ja mä en oo tällä hetkellä missään klubissa, koska mulla ei nyt oo... Mä voisin mennä jonnekin klubiin, mutta mä en varmaan jaksois käydä niissä tapahtumissa. Niin pitää katsoa, jos mä jossain kohtaa menisin, mutta tällä hetkellä en ole klubissa just tosta syystä. Olipas vaikea sanoa. Mä voisin... Niin, että saadaan tää... Mä kolhin koko ajan joka paikkaan, kun mä yritän sanoa jotain. Niin mä puhun sitten seuraavan kerran, tai sitten kun mä oon sanonut tän Rosen valmiiksi. Vaikka tää on mun mielestä tosi helppo rase, ja musta tässä on samalla helppo puhua samalla, kun tähän ei tarvitse silleen keskittyä kuin joku rase, joka on esimerkiksi kentällä. No niin. Ja mä kans nyt haluaisin tehdä näitä videoita enemmän kuin kerran kuukaudessa. Se olisi mun mielestä kiva tehdä niitä silleen enemmän kuin kerran kuukaudessa. Nyt ennen mä tein niitä aika harvoin, niin mä haluaisin tehdä niitä vähän enemmän, niin kuin useammin. Ja sitten pitää nyt yrittää paremmin editoida niitä ja joo. Yritän saada näitä laitettua tänne aktiivisemmin. Mä sanoin tuolla joka videolla, mutta nyt mä tarkoitan sitä. Ja musta olisi kiva, että tää olisi nyt tää eka video tällainen lyhyt. Että ei oo mikään kovin pitkä video, vaan tällainen lyhyt ja rento puhumisvideo. Mä oon sanonut varmaan jo, mutta kuitenkin. Ja mitäs mä vielä itsestäni kertoisin? Mä tykkään pelissä tosi paljon jämpätä. Mä en oo mitenkään kuin hyvä jämppäämään. Ja sitten, no, mä oon tosi laiska tekemään tehtäviä, sen takia mä oon 15 level. Niin mä haluaisin tehdä enemmän niitä tehtäviä, mutta mä en ikinä jaksa tehdä niitä. Ja hevosten kouluttaminen on myös vähän tylsää. Niin sen takia tää video onkin nyt tällainen hyvä. Että saan vähän tätäkin hevosta enemmän, koska tää heppa on tosi nätti. Että saan häntä vähän isommalle levelille levutettua.
Ja mä voisin vielä sanoa jotain. Sanon vaikka sen, että nyt menee huonosti. Tää on ihan kiva rase. Tossa on vähän noita esteitä kentälläkin, mutta pääs täältä nämä kaikki nytten. Saadaankohan heppa seuraavalle levulle näitten ansiosta? Ei saada. No, mennään seuraavaksi vaikka tonne. Missä se ois? Mulla ei oo täällä enempää nyt noita raseja. Markencasti mä en halua mennä. Mä en tykkää sit alueesta ite hirveesti. Enkä mä jaksa mennä Jasperille. Mä voisin mennä tonne ratsastusareenalle. Siellä on sellaisia kivoja lyhyitä raseja. Ja mulla ei oo hajuukaan milloin mä laitan tän videon YouTubeen. Mutta yritän saada tän editoitua. No yritän saada laitettua tän silleen, että mä editoin tän parissa päivässä. Mä en jaksa kovin kauaa ikinä editoida niinku putkeen. Mutta jos mä vaikka... No katsotaan milloin tää nyt tuleekaan. Apua. Noniin. Mutta yritän mahdollisimman nopeasti saada tän editoitua, että mahdollisimman nopeasti saisin tän videon tonne YouTubeen ladattua. Ja mä voisin vielä sanoa joitain asioita. Esimerkiksi mä voin sanoa vaikka nyt sen, että mä en pelaa... Oho, nyt kyllä oli ihan huono suoritus. Niin mä voisin sanoa sen, että mä en pelaa seuraajien kanssa. Sen takia, että mulla ei välttämättä ole aikaa. Ja sit se olisi epäreilu, jos mä jonkunkaan pelaisin ja sitten... Niin mä en nyt sitten pelaa seuraajien kanssa, enkä hyväksy kaveripyyntöjä, koska mä en ole varma, mahtuuko sinne listalle vaan joku 50 tyyppiä sinne kaverilistalle. Niin sen takia myöskään en, koska mä en halua, että se täyttyy. Mulla on siellä jo nyt paljon tyyppejä, mutta niin en haluaisi, että se täyttyy ihan kokonaan. Niin yritän pitää sen sellaisena aika lyhyenä, mutta siellä on kyllä aika paljon porukkaa jo. Ja mä myös mietin, että sellainen kiipeilyvideo olisi kiva joskus tehdä, mutta kun mä oon ihan surkea kiipeilemään. Mä en oo päässyt sinne kanalan katolle, vai mikä siellä Jorvikin talleilla on. Ainoa minne mä oon päässyt on se mökki siellä Kuusilaaksossa. Mä oon niin huono kiipeilemään. Niin pitäis miettiä, ehkä mä voisin joskus tehdä kiipeilyvideon. Pidän sen mielessä. Onkohan täällä vielä raseja lisää? Mä voisin kohta alkaa lopetella tämän videon. No, onko täällä vielä lisää? Tehdään tää, niin sitten voitais lopetella tää video. Koska mä halusin pitää tän sellaisen lyhyenä videona. Apua, tää on oikeesti tää rase on just sellainen, missä pitää keskittyä. Eli muuten mä tiputan kaikki esteet varmaan. Niin joo. Ja mitäs mä vielä... Mä haluaisin vielä kertoa itsestäni jotain. Apua. Mitä tuo? Nyt mä kyllä... Toi oli nyt niin huonosti vedetty. Mä en nyt uskalla mennä kovinkaan. Noniin, otetaan sinulta. Oliko siinä viimeinen? Joo, voimme saada tätä levua. Tähän onkin hyvä sitten päättää video, kun saadaan levu isommalle. Okei, kiitti kun katsoitte tämän videon. Ja seuratkaa, jos haluatte. Ja joo, eikä mulla muuta. Nähdään seuraavassa videossa. Moi moi!